Me ollaan Panthers 03. Ikäluokassa 2 joukkuetta, kilpa- ja haastajataso. Kilpajoukkueella on tietysti kovempia pelejä kuin haastajalla. Sitten osallistutaan myöskin kutsuturnauksiin ja harjoitusotteluihin. Ensi kaudelle tavoitteena on kyllä saada hyvä kesätreeni alle. Päästään heti kauden alkuun sitten vastustajasta ottaa kunnolla mittaa. Tarkoituksena tietenkin, että hyvässä hengessä pojat kehittyy ja pidetään harrastus mukavana. Harjoitellaan sekä lajiin liittyviä harjoitteita että myöskin sitten oheisharjoitteita. Ollaan just jotain syöttämistä ja vetoja ja taktiikoita ylipäätänsä. Jäntevyys ja räjähtävyys, kyllä niitä joudutaan myöskin harjoittelemaan. Yhtenä osana sitten tätä joukkuetta ja joukkueen toimimista, niin myöskin tämä varainkeruu on yhteistä toimintaa. Kakkutukutuotteet on ollut erittäin helposti lähestyttäviä tuotteita ja ne on ollut mieluisia myytäviä. Mä oon myynyt niitä sukulaisille ja tuttaville. Vanhemmille on toimitettu poikien mukana katalogit. Sitten jos ei aluksi halua ostaa, niin sit pitää vähän kertoa, että millaisia ne tuotteet on ja sit vertailla niitä eri tuotteita ja silleen. Tuotolla lähdetään sitten pelireissulle keväällä. Särkänniemikuppiin. Se on 2-päiväinen turnaus ja ekan päivänä illalla kaikki pääsee Särkänniemelle.